No niin, esittely numero 2. Tässä on nyt semmoinen 3DS, millä on firmware ihan viimeisen päälle uusin. Ja sitten täällä on tämä tällainen peli kuin Cubic Ninja. CTR AQNP Euro. Heitetään se tonne sisään. Ei vielä laita sitä kiinni, mutta pistetään nyt päälle tämä pömpeli. Noin. Ja pömpelihän puuttaa tietenkin. Näin se puuttaa. Ja tää on ihan viimeisimmällä oleva firmware. Ja se voidaan tätä tarkistaa, että tää on ihan viimeisimmällä oleva. Tuolta. Eli 11.3.36 on ihan uusin. Ihan brand new. Mitään modia on. Mutta sitten, kun meillä on tämmöinen Cubic Ninja. Tehdään tässä pieni tämmönen koe. Mitä tämä laitos sanoo, kun me heitetään tämän nyt sisään? Tästä. Katsotaan tämmönen pieni sisäänheitto. Mene nyt sisään, noin. Näin. Ja käynnistämme tämän pelin. Tämän hienon Ubisoftin pelin. Ja katsomme, mitä tapahtuu. Tämän Ubisoftin peli, johon saa omia kenttiä QR-koodeina. Ja täällä voi skannata tosiaan ihan minkälaisia QR-koodeja tahansa. Ja eräät henkilöt ovat löytäneet aika hienoja porsaanreikiä tästä pelistä. Pistetään great. Ja sitten tässä on tämmönen QR-code. Pistetäänpäs O. Ja katsotaan, mitä tapahtuu yhtäkkiä. Hupsista. Siellä oli reikä. Uusimmassakin firmwaressa. Vähän ruutu vaihtuu ja näin. Sitten päästään tämän Homebrew Launcheriin. Tällä ei voi vielä mitään piraattipelejä pelata, mutta tällä voi pelata kuitenkin kotitekoisia pelejä ja installoida hakseja. Toi on vanha, mutta se menee vielä. Ja jos on tosiaan vanhempi firmware, niin se menee sitten tuossa on emulaattoria. Vanha 3DS-emulaattoria, Tetris ja Pongia, Minecraft-klooni, Game Boy Advance, SNES-emulaattoria, Super Nintendo-emulaattoria. Ja sitten on hieno demo. Ja napatetaan aata vaan. Ai että, mitä hieno nostalginen murina tulee. Hieno murina. Tässä tosi jumiutuu, kun yrittää takaisin täältä. Painetaan starttia. Miten tavoin on mitään, mutta jos painetaan tota, niin se jumiutuu. Tää on vähän tämmönen, kun tää on tosiaan epävirallinen, tämä on vähän vanhempi tämä demo, mutta hienosti murisi.